mitä tekisit, jos heräisit aamulla partiohuivi kaulassa leirin keskeltä ilman mitään muistikuvaa viime illalla? No mä varmaan ajattelin se, että on ollut ihan sairaan siisti yö. Todennäköisesti. Se on varmaan se, että se on varmaan merkki siitä. Ja mitä mä ja sit mitä mä tekisin olisi se, että mä en varmaan kattois kännykästä kuvia ekaksi. Ehkä pienen niin kuin henkisesti valmistautuisin ensin ja sitten vasta katsoisin, mitä siellä on tapahtunut. Jotenkin näin. Mikä yhdistää sua, Kouvolaa ja partiota? Suuri juhla. Leiriä ilman mitään muistikuvaa viime illalla. Olisiko muuta päällä kuin sitten partio? Joo, joo, mutta mitä te ajattelisitte nyt keskustelusta? Mä veikkaan, että Otto oli ihan messissä saman tien. Joo, joo, kyllä. Mä sit rangian tuli, että tää alkuun arvoisi. Kyllä, kyllä. Mikä teidän näkemys on? Millainen on partio Suomessa 50 vuoden päästä? Se on paras nuorten ja lasten harrastus, vapaaehtoistyön muoto. Partiossa on silloin 200 000 jäsentä. Olisit sanonut, 150 000 jäsentä, mutta hyvä, että Harri sanoi, että 200 000. Me halutaan kasvaa. Me halutaan elää ajassa mukana. Me halutaan, että partiossa pystytään omaksumaan uusia teknologioita ja uusia tapoja harrastaa partiota. Mutta ennen kaikkea niin säilyttää partio monimuotoisena harrastusmahdollisuutena edelleen luontoarvot huomioon ottaen näin kiteytettynä.